Lentopalloseura, että suomalaisilla lähdetään liikkeelle, jos Martti Keeli haastattelussa ei isä avokeeliä jätetä mainitsematta, niin ei ettankaan merkissä varmaan yhdessäkään sitä, että te olette suomalaisin voimin liikkeellä. Olli, kertaatko meille vielä ja heille kaikille, mikä on valinnan takana? No se on yksi että arvoista, että me rakennetaan pohjoissuomalaisista pelaajista joukkueen ja yritetty sitä monta vuotta ja yritetään edelleen, että toivottavasti ei yhtä akillisen, että nyt katkee. Että hieno homma, että ollaan päästy nyt tähän pisteeseen. Niin, piste on johtanut toiseen ja sun mielestä tämä suunta on ollut oikea? No joo, kyllä minun mielestä pitää kaikilla liigajoukkueilla jossain määrin kantaa vastuu myös suomalaisesta lentopallosta. Ja ei se sitä tarkoita, että kaikkien pitää meiltä matkia, mutta se on nyt meidän linja on tämä ja toivotaan, että sillä myös pärjää. Ja sitten yksi tietysti olennainen pala tähän suomalaispalapeliin löytyy maajoukkueesta asti, eli Markus Kaurto. Mitä sanot Kaurtosta pelimiehenä tällä hetkellä? No iso palanen varmaan meidän joukkueeseen on, että ei paljon hirveästi tuolla salilla vielä kerennyt nähdä, mutta TV:stä on katsellut se hyvin kulkea. Niin, mutta mukavaahan se sekin on. Pennasen Eetua ja Anssi Hakalaa myöskin ilmeisesti olet enemmän katsellut TV-välityksellä. No joo, pojat oli koko kesän maajoukkojen mukana ja nyt tullut meidän matkaan. Mutta hyvä se teki sampoja. Miltä se näyttää sen kolmikon, tuoko se sitten virtaa muihinkin miehiin, kun he tuli takaisin? No ilman muuta Anssilla on iso rooli johtajana meidän joukkueessa kentällä. Ja, että ei tiedä vielä, että mahtuuko pelaavaan kuusikkoon, mutta ainakin henkiseksi tueksi mahtuu tällä hetkellä meille vallan mainiosti. Hyvä. Mites Markus Kaurto, oot asettunut sitten Oulu ja Ettaan? No en tässä hirveän kauan vielä kerennyt ole ja asettu, että eiköhän se tästä. Oletko nyt hupparin saanut jo kuitenkin, että sen verran oot kerennyt käydä siellä? Eli Olli valmennuksen, mutta varmaan tiedät mihin menit. Joo, siis kyllä päätökseen vaikutti tietysti tämä Ollin valmennukseen, mutta myös se, mikä siitä joukkueesta niin kuin on huokunut, se, että se on niin kuin yhdessä tekemistä oikeasti ja haluaa kuulua siihen. Millaista Ettaa vastausta on ollut pelata, kun olet muiden joukkueiden rivessä Ettaa vastaan mennyt, niin minne silloin ollaan menty? Millaista joukkuetta vastaan pelaamaan? Sitkeitä. Ei luovuta. Sä lasket itsesi tohon porukkaan nyt sitten heti saman tien kuuluvaksi. No kyllä mä näen, että mun luonto on semmoinen, että siihen kuuluu se, että ei luovuteta ja taistellaan loppuun asti. Ja mä uskon, että mä kuulun tuohon porukkaan. Jotenkin mulle tuli sama kuva sinusta tuossa kesän aikana. Kesää jos palataan vielä, niin hienoja hetkiä. Ja tietysti nyt syksynäkin. Niin, kyllähän siinä kesä oli hienoja kokemuksia tarjoava, että pääsi reissaamaan ja pelaamaan maajoukkojen kanssa ja kokee hienoja fiiliksiä ja kantaa Suomen lippua rinnassa. Ja hienoltahan se tuntuu. Niin tuntui, paitsi en kantanut sitä Suomen lippua rinnassa, mutta tuntui hienolta katsoa sun esityksiä. Onko näitä sitkeitä suomalaisia, niin kuin Ettan näköisiä sitkeitä suomalaisia helppo löytää? No en mie usko siihen, että kukaan niin kuin tavallaan syntyy sitkeiksi. Että kyllä ne pelaajat on kulttuurissa tuotteita ja ei ne itsestään tule sitkeiksi ja periksi antamattomiksi. Että kyllä mä pitää niin vähän pystyä vaikuttaankin. Sitkeitten miesten tekijä Olli Kuoksa. Kiitoksia Etta ja mainiota kautta Ouluun.